Äijät hei. Herätys. Jätkä studiolla. Noniin, hei. Ylös nyt. Kama. Mä otan easy, vielä voi vähän aika chilla. Kun alkaa kuukaat, niin kyllä meidän pojat grilla. Meno muuttuu kuukaas puhumattakaan alkuillasta, yöstä, aamusta tai minkä billihinnasta. Et pääsetinen tiimi vaatii timanttista kosketusta. Esittelet kuraa ja juotat vielä päälle poron kusta. Ei oo reilu veli, vaikka game on auki kaikille. Tää ei oo mikään kiva kaveripeli. Yksi studiolla kelit, suosi jämy lähti lentoon. Mikkin puutti liian raikas, pitää tuoksuu mentos. Mikkin puutti paikas, mistä sulla ei oo haju eikä koskaan ooka. Kuka vittu ootka? Sunkin vani äijä ihan kuja al 35 mittarissa. Et me luja, vaan sä meidän suurin fani. Saat mun alinta taso, hyvä et sitäkään et tekisit sama kuin minä. Ammut hutti vuoden pari. Edetään sä vielä etit optimaalin laukaus. Dropataan jota se pamahtaa kun jitsu round sound. Hommat on okei, koska studiol painettu niinku oltais robotei. Nyt ne painaa play, siksi ei oo enää huoli. Kun mä tajusin, et tuotiin pöytään uutta näitä puolia. Et nää missään tää on mun vuosi hae leipää. Mimmi sanoo, että leipääkin kerkee, koska mun pitää nostaa meikän tason meipää. Noniin pois. Elämä tuo, elämä vie, mutta tää on se teidän hetki. Teidän pitää nauttia joka ikisestä hetkestä. Te ootte tänne kentän tähet. Tehkää mitä haluatte, mutta te ootte niitä tähtiä. Jengi tulee kattoo teitä. Anna mennä! Koorikko mynt on niin fressi. Rankka kukku perinteisesti, jos pilatiin lähe meidän messi. Oltaanko enää itestäkään selkoo? Vaike olla alolla, tuntuu et lähe lentoo. Ei mulla oo tilo, ei mulla oo täällä mitään pelkoo. Oulun suurin pudottaja kun peräs ois velkoi. Kaikki pelis ei mitään menetettävää. Faksu mielipide, se on mulle yhden tekevää. Jos haluat kilpailu, niin voidaan juosta kilpaa. Mutta älä sitten lähtöviivalle tiltaa. Fiilis hyvä, kun tää niin uskomatonta. Pelkkä hard shit, eikä mitään sontaa. Meno meillä päin kuuma kois hellettäten ja todistaan ennen kuin mä kerron yhtään kellekään. Siksi kätsän täällä tätä meininkiä. Bareilla itetaan suut kiinni niinku Heidissi. Niin käy, oot progeis, oot menos konkkaan. Ne ihmettelee 170 sentti tulee donkaa. Hoksa mitä koitat ku äijä toho alkaa. Nyt ei oo aprillipäivä, en oo menos lankaa. Joten please yritä täällä vähän enemmän. En taju miten joku näkee itsensä noin levenä. Sulla sale peili, kämpil vääristää. Tai sit ihan likakusta on päässyt sun pää sisään. Thank you.